Ja sitten siitä, kun lähdetään rakentamaan asentoa ylöspäin, seuraavaksi tulee sinne keskivartalo. Käydään kohta tarkemmin läpi, mitä kaikkea siellä pitää huomioida. Tosiaan rintakehällä on omat merkityksensä ja sitten on kädet. Hartiat tulisi olla rentona. Joskus näkee tämmöisiä jäkitysasentoja, pidetään koko ajan hartiat korvissa. Joo, se on parempi suojauksen kannalta, mutta kädet tulee tosi hitaiksi ja jäykiksi ja myös väsyy nopeammin. Ei hyvä juttu. Hartiat on rennot, se auttaa meitä myös lyöntitekniikoissa. Käydään sitä läpi myös myöhemmin. Mitä tehdään nyrkkien kanssa? Rullataan sormet kiinni ja peukalolla suljetaan. Peukalo tulee sinne päälle. Ja tähän liittyen myös ranteen asennosta. Jos mulla on täysin suora ranne näin, niin nyt kun tänne tulee iskuja, niin se ranne voi antaa periksi. Mä laitan vähän sen rannetta näin kulmaan, niin siitä seuraa pari asiaa. Se ranne tulee tukevammaksi ja silloin mä lähden osumaan näillä kahdella rystysellä. Ja ajatuksena on, että kun mä lyön, niin se lyönti osuu näillä kahdella etumaisella rystysellä, ei siis koko sillä hanskalla. Pieni kulma ranteessa tekee siitä rystysistä, mitkä me halutaan, niin sinne osumaan. Mulla on nyrkki suoraan, nyt mä lyön mun sormen rikki. Tätä ei tarvi nyt vielä sen enempää murehtia, kun vaan tietää, että okei, tällainen vaikutin sillä on. Ja kyynärvarret, me halutaan totta kai suojata meidän päätä, mutta kyynärvarret, me halutaan olla rentona lähellä kroppaa. Eli ei appelsiineja kainaloihin. Kyynärvarret roikkuu hartioiden alla, ja kun haluatte, että hartiat on rennot, niin halutaan, että on kädetkin on rennot. Ja nyt tässä sitten leuan ja pään asennon suhteen, niin sellainen ajatus, että leuka imetään kauloon. Ja takaraivo nousee silloin kattoon kohden. Ei laiteta päätä näin maata kohden, vaan enemmänkin leuka imetään sisään, takaraivo ylös. Eli ryhti säilyy. Ja nyt kun jos me otetaan täältä jaloista pieni liike, hartiat rupeaa hytkymään, kokeile. Noin, niin se tarkoittaa, että kädetkin rupeaa tässä hytkymään. Laita leuka sisään. Nyt rupeaa ne kädet olemaan aika lähellä siellä leukaa. Ja kun annetaan vähän enemmän sitä liikettä ylöspäin, niin me saadaan meidän rystyset. Ja rystyset on muuten hyvä olla vähän ulospäin. Että ei ole näin, vaan näin. Se auttaa myös sitten lyöntitekniikoissa ja suojaamisessa. No, tässä tehdään tämmöistä pientä liikettä, niin meidän kädet, kun meillä on hanskat kädessä, niin se on kivempaa. Kädet tulee tänne kulmakarvoille asti. Ja pieni liike siellä hartioissa on hyvä juttu. Se tarkoittaa, että ne hartiat ei ole lukossa. No, tämä on sitten seuraava asia taas, että miten se meidän otteluasennus liikkuminen on. Me käydään se seuraavassa vaiheessa video. Mutta idea on se, että kulmakarvoille asti pitäisi saada meidän suojaus. Kyynärvarret alhaalla ja kädet nyrkis rystyset enemmän ulospäin kuin sisään. Ja liikkeen kautta niin me saadaan pidettyä hartiat rentoina. Jos mulla on kädet täällä näin koko ajan, niin mä rupean pikkuhiljaa menemään hartiat hapoille ja lyöminen vaikeaa. Siinä olen pääpiirteittäin otteluasentoon liittyviä tekijöitä. Seuraavaksi käydään vähän tarkemmin läpi kohta kohdalta, mitä ja miksi.